Tervetuloa jokaiselle. Tämä on Iloseurakunnan ilmestystä sanasta. Tämän kerran aiheena on uskollisuus. Ja tässä uskon vaelluksessa meidän täytyy kasvaa, meidän täytyy oppia, meidän täytyy myös siinä uskollisuudessa mennä eteenpäin. Sillä meillä on tarkoitus täällä maan päällä, meidän elämällä on tarkoitus, meillä on tehtävä, meillä on se kutsu jokaisella. Ja uskollisuus, se koetellaan tässä maanpäällisessä vaelluksessa. Monenlaisia koetuksia, ahdistuksia vihollinen yrittää vastustaa, mutta uskon kautta me voimme tehdä niitä Jumalan tekoja ja toteuttaa, täyttää sen meidän henkilökohtaisen tehtävän. Ja mennään Raamatun sana, aloitetaan Matteuksen evankeliumi, luku 25 jakeesta 14 eteenpäin. On tapahtuva niin kuin silloin, kun mies oli lähdössä matkalle. Hän kutsui palvelijansa, uskoi omaisuutensa heidän haltuunsa. Yhdelle hän antoi 5 talenttia, toiselle 2 ja kolmannelle 1, kullekin hänen kykynsä mukaan. Sitten hän lähti matkalle. Eli tähän voisi pysäyttää. Eli Jeesus tämmöisen vertauksen kertoi näistä palvelijoista, joille hän antoi näitä talentteja, näitä voitaisiin sanoa tehtäviä. Ja tässä sanotaan, että jokaiselle hän antoi heidän kykynsä mukaan. Eli Jumala on meille jokaiselle antanut jotain asioita Jumala on antanut meidän vastuulle, meidän hallintaamme, että voidaan siinä osoittaa sitä uskollisuutta. Sillä ei Jumala ei niin kuin automaattisesti tee kaikkea meidän puolestamme, vaan Jumala haluaa yhteistyössä toimia ihmisen kanssa täällä maanpäällisessä elämässä. Jumala käyttää ihmisiä. Ja sama nähdään läpi Raamatun. Jumala on käyttänyt ihmisiä. Kiitos Jeesus. Mutta luetaan eteenpäin jakeesta 16. Se, joka oli saanut 5 talenttia, lähti heti käymään niillä kauppaa ja voitti toiset 5 talenttia. Samoin teki se, joka oli saanut 2 talenttia ja voitti toiset 2. Mutta se, joka oli saanut 1 talentin, lähti pois, kaivoi kuopan maahan ja kätki siihen herransa hopean. Pitkän ajan kuluttua näiden palvelijoiden herra palasi ja rupesi tilintekoon heidän kanssaan. Silloin se, joka oli saanut 5 talenttia, tuli ja toi toiset 5. Ja sanoi, Herra, 5 talenttia sinä uskoit minun haltuuni. Katso, minä olen saanut voittoa toiset 5. Hänen herransa sanoi hänelle, hyvin tehty, sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen. Minä panen sinut paljon haltijaksi, tule herrasi ilojuhlaan. Ja tähän kanssa voisin pysäyttää. Eli tässä oli se, joka oli saanut kaikista eniten näitä talentteja, kaikista eniten niitä vastuualueita, millä toimia. Ja käytetään vertauksena, niin kuin talentti on se rahayksikkö. Eli hän oli saanut niitä rahoja käyttöön tässä vertauksessa ja hän oli tehnyt niillä kauppaa ja voittoa toiset 5. Ja tässä sitten hänelle sanotaan, että vähässä olet ollut uskollinen ja panen sinut paljon haltijaksi. Eli ensinnäkin niin kun, se on sitä vähäistä, mitä me voidaan tehdä, että annetaan meidän elämämme käyttöön. Se, mitä Jumala on antanut sun käsiin, niin toimitaan siinä, käytetään sitä, mitä me ollaan vastuullisia siinä, ollaan uskollisia siinä. Ja sitten myös tässä niin kuin hyvä huomio, että hän oli niin kuin tuplannut sen, mitä hänellä oli. Eli uskollisuus myös Jumalan edessä on se, että me niin kuin ollaan hyödyllisiä, käytetään hyödyksi se, mitä me ollaan saatu. Että inhimillisesti, kun me ajatellaan uskollisuutta ja uskollista palvelijaa, niin meille tulee mieleen tämmöisiä, että oot ajoissa töissä ja teet tunnollisesti työn. Mutta täällä niin kuin tässä Jeesuksen vertauksessa tämä uskollinen palvelija oli niin kuin tuplannut sen, mitä hänelle oli annettu. Eli hän oli toiminut viisaasti, hän oli käyttänyt hyödyksi sen, mitä Jumala hänen käsiinsä oli antanut. Ja hän sai kehut, että hän oli ollut uskollinen. Mutta mennään eteenpäin.
jakeesta 22. Myös se, joka oli saanut 2 talenttia, tuli ja sanoi, Herra, 2 talenttia sinä uskoit minun haltuuni. Katso, minä olen saanut voittoa toiset 2. Hänen herransa sanoi hänelle, hyvin tehty, sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi. Tule herrasi ilojuhlaan. Eli sitten sama toistui tällä henkilöllä oli 2 talenttia, hänkin oli toiset 2 tehnyt voittoa ja hän sai saman kehun, että hän oli ollut vähässä uskollinen ja että hänet laitetaan paljon haltijaksi. Niin sitten myös tässä se hyvä huomio, että, kun hän oli vähässä ollut uskollinen, niin laitettiin paljon haltijaksi. Niin myös tässä uskon vaelluksessa, että mitä sä oot nyt tällä hetkellä saanut, kun sä oot siinä vähässä uskollinen, niin sitten Jumala voi enentää sitä sun vastuualuetta. Että ihan samalla tavalla kuin maallisessa elämässäkin, että jos joku ihminen on vaikka työpaikalla, niin ei se kerralla sinne niin kuin toimitusjohtajan pestiin astuta, että jos ei ole kyennyt osoittamaan niin kuin millään alueella uskollisuutta, ei missään hommassa kyennyt toimimaan, että niin kuin just tämä Jumala opettaa niin kuin meitä sen nöyryyden kautta, että kun me ensinnäkin me ollaan tultu uskoon, se uudesti synnyt ylhäältä, niin susta tuli niin kuin se hengellinen lapsi, hengellinen vauva meistä jokaisesta on tullut, ja siitä me ollaan lähdetty kaikki liikkeelle, me ollaan jouduttu kasvaa siinä uskossa, niin sitten samalla tavalla tällä niin kuin palvelualueella, tällä, että me käytetään elämä Jumalan käyttöön, niin että silläkin alueella vaan täytyy kasvaa pienillä askelilla, ja sitten Jumala voi lisätä sitä vastuuta. Sitä kautta me voimme tulla paljon vartijaksi. Mutta jakeesta 24 eteenpäin. Sitten myös se, joka oli saanut 1 talentin, tuli ja sanoi, Herra, minä tiesin, että sinä olet ankara mies. Sinä niität sieltä, minne et ole kylvännyt, ja kokoat sieltä, minne et ole siementä viskannut. Peloissani minä menin ja kätkin talenttisi maahan. Katso, tässä on omasi. Mutta hänen herransa vastasi hänelle, sinä paha ja laiska palvelija, sinä tiesit, että minä niitän sieltä, minne en ole kylvänyt, ja kokoan sieltä, minne en ole siementä viskannut. Sinunhan olisi pitänyt jättää rahani rahanvaihtajalle niin, että tullessani olisin saanut omani takaisin korkoineen. Ottakaa häneltä pois se talentti ja antakaa sille, jolla on 10 talenttia. Sillä jokaiselle, jolla on, annetaan ja hänellä on oleva yltäkyllin, mutta jolla ei ole, siltä otetaan pois sekin, mitä hänellä on. Heittäkää tuo kelvoton palvelija uloimpaan pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. No niin, tässä vertauksessa sitten tämä viimeinen palvelija, joka oli saanut sen 1 talentin. No hän laittoi sen piiloon, hän ei käyttänyt sitä millään tavalla, niin sitten hänelle kävi huono lopputulos. Häneltä otettiin se pieni vähäkin pois, mitä hänelle oli annettu. Ja mä uskon, että tämä 1 talentti on se niin kuin usko Jeesukseen, että se on se, että meillä kaikilla on se. Meillä kaikilla on se usko Jeesukseen, että jos mitään muuta, Jumala ei ole sulle antanut mitään vastuualuetta, mitään palvelutehtävää, niin sulla on se usko Jeesukseen. Niin ei laiteta sitä piiloon, ei laiteta sitä lamppua sinne vakan alle, vaan annetaan sen loistaa. Tunnustetaan Jeesus Kristus on meidän Herramme. Niin ei olla semmosia niin kuin, että hävetään sitä Jeesusta. Ja sitten myös se, että kun meillä on tämä usko Jeesukseen, niin me voimme muillekin todistaa, me voimme kertoa siitä, että muutkin ihmiset vois pelastua, kun tässäkin oli se uskollisen palvelijan tuntomerkki oli se, että hän oli niin kuin tehnyt voittoa sillä, mitä hän oli saanut. Niin ennen kaikkea hän uskon päämäärä on se sielujen pelastus, niin mekin voimme olla mukana siinä pelastamassa niitä sieluja. Mutta sitten myös tässä vertauksessa tosiaan, että jos Jumala on antanut meille jotain ja me laitetaan se ikään kuin piiloon, ei käytetä sitä, vähätellään sitä asiaa, niin ei Jumala ole siitä tyytyväinen.
vaan Jumala haluaa, että me käytetään kaikki niin kuin hyödyksi. Että jos meille on annettu jotain meidän vastuullemme, mutta Jumala toki on armollinen, hän auttaa, hän kasvattaa meitä, mutta hän myös nuhtelee meitä. Ja voisin myös sanoa tästä niin kuin huonosta palvelijasta sen, että hänellä oli myös tämä Jumala-kuva niin kuin oli hieman vääristynyt, että hän sanoi, että hän tietää, että hänen herransa on niin ankara ja vaativa. No eihän taivaallinen isä ole ankara ja vaativa. Hän on täydellinen rakkaus. Hän on lähettänyt Jeesuksen Kristuksen kuolemaan meidän syntiemme puolesta. Meille on tarjolla se armo. Niin myös se, että jos meillä on väärä kuva Jumalasta, niin se helposti saa aikaiseksi sitä epäuskoa ja se saa aikaiseksi se, että niin kuin me ei käytetä tätä elämäämme hyödyksi, niin on hyvin tärkeää ensinnäkin olla se uskon perusta kunnossa. Jumalakuva täytyy olla kunnossa. Ja ensimmäinen asia, mikä me voidaan aloittaa, on avata se Raamattu. Sieltä sä opit tuntemaan, minkälainen Jumala oikeasti on, kuinka rakastava, kuinka armollinen ja hyvä Herra on sinua kohtaan. Ja Raamatussa sanotaan, että Jumalan hyvyys vetää meitä parannukseen. Ei Jumalan ankaruus, ei Jumalan viha, vaan Jumalan hyvyys vetää meitä parannukseen. Jos meillä on semmoinen näkemys, että Jumala on hirveän ankara ja vihainen, niin ei se saa meissä aikaiseksi sitä hedelmää, mitä Jumala tahtoo, vaan tosiaan se Jumalan hyvyys, kun me opitaan tuntemaan se Jumalan hyvyys ja rakkaus meitä kohtaan, niin se saa sen halun meidän sydämessä palvella Jumalaa ja että me ei hävetä sitä meidän uskoamme, mutta voimme mennä eteenpäin. Ensimmäinen kirje korintolaisille, luku 10 ja jae 31. Syöttepä siis tai juotte tai teettepä mitä tahansa, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Eli mitä tahansa me tehdään tässä maanpäällisessä elämässä, niin meitä kutsutaan tekemään kaikki Jumalan kunniaksi. Se on tärkeää. Se on sitä uskollisuutta, että me halutaan tuoda Jumalalle kunniaa kaikilla meidän elämän alueilla. Ja kolossalaiskirje, luku 3, jae 17. Mitä teettekin sanoin tai teoin, tehkää kaikki Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttaan. Eli jos me tehdään asioita Jeesuksen nimessä, niin se kyllä vaikuttaa heti. Että jos meillä on se asenne, että mä haluan Jeesuksen nimessä, Jeesuksen asemassa tehdä näitä asioita, niin kyllä se antaa heti ihan erilaisen näkemyksen niihin tilanteisiin, missä me joudutaan olemaan. Että monenlaisia kiusauksia, ahdistuksia, koetuksia uskovan elämään kyllä kuuluu, mutta jos me tehdään kaikki Jeesuksen nimessä, niin se antaa heti semmoisen niin kuin ihan eri asenteen. Se antaa semmoisen itse asiassa voiman asentaan, voiman näkemyksen, että mä saan tehdä Jeesuksen nimessä näitä asioita. Jeesuksen auktoriteetissa saan tehdä näitä asioita. Mä en ole mikään surkea, säälittävä maan matonen. Sillä uskonnollisuus opettaa sitä, että me ollaan niin surkeita ja Jumala on meille vihainen ja Jumala on niin ankara. Niin kuin tuossa oli toi huono palvelija, niin hänellä oli semmoinen uskonnollinen näkemys Jumalasta, mutta Jumalan täydellinen rakkaus ja kuinka mahtavaa, että meille on annettu se asema Jeesuksessa Kristuksessa, että me voimme toimia Kristuksen ruumiin jäseninä täällä maan päällä Jumalan kunniaksi Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, mutta mennään jae 23. Mitä teettekin, tehkää se sydämestänne niin kuin Herralle eikä ihmisille. Tehän tiedätte, että saatte Herralta palkaksi perinnön. Te palvelette Herraa Kristusta. Eli kaikki tehdään sydämestä niin kuin Herralle, ei ihmisille. Ja meille on luvassa palkinto. Mikään työ ei mene hukkaan, mikään vaivan näkö ei mene hukkaan. Jumala näkee meidän sydämen. Jumala näkee kaikki ne teot, mitä me tehdään siellä, niin kuin mitä muut ihmiset ei huomaa. Me ei haeta ihmisiltä kunniaa. Ja ihmiskunniahan se on semmoista niin kuin hyvin häilyvää. Ei se ole kestävää. Että niin kuin, samalla lailla kuin Jeesustakin ihmiset ylisti, että kun hän ratsasti sillä aasilla Jerusalemiin, niin siellä ne ylisti, että sieltä tulee se Daavidin poika.
Hoosianna Daavidin poika, sitä ylisti ja oliko sitten viikon päästä, kun Jeesus ristiin naulittiin, että ihmiskunnia on katoavaa, se saattaa päivässäkin muuttua ja ikuisuuden kannaltahan sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta mennään eteenpäin. Kirje Efesolaisille, luku 4 jakeesta 7 eteenpäin. Mutta itse kullekin meistä on annettu armo Kristuksen lahjan mitan mukaisesti. Eli kaikille meille on annettu armo, mutta Kristuksen lahjan mitan mukaisesti. Kristuksen lahja ei ole millään tavalla pieni ja vähäpätöinen, kuinka valtavaa, että me ollaan saatu pelastua. Ja sitten myös tämä elämä, meillä on annettu tämä elämä, voimme käyttää sen Jumalan kunniaksi. Mutta luetaan eteenpäin. Sen tähden sanotaan, hän nousi korkeuteen, otti vankeja saalikseen ja antoi lahjoja ihmisille. Mitä sitten merkitsee se, että hän nousi korkeuteen, ellei sitä, että hän oli laskeutunut myös alas maan alimpiin paikkoihin. Hän, joka laskeutui alas, nousi myös ylös kaikkia taivaita ylemmäksi täyttääkseen kaiken. Eli Jeesus täytti kaiken. Hän täytti ne lain vaatimukset, mutta sitten myös tässä sanotaan, että hänellä oli saalista. Hän antoi lahjoja ihmisille. Jeesuksella on niitä lahjoja kaikille meille annettavaksi. Hänellä on niitä talentteja meille kaikille tarjolla. Ja luetaan jakeesta 11 eteenpäin. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelustyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Eli tosiaan Jumala on antanut erilaisia kutsumuksia ja sitten myös nämä niin kuin viisitahoinen niin kuin palveluvirat, mitä Raamatussa puhutaan, apostoli, profeetta, evankelista, paimen ja opettaja. Hyvin harvoin näistä nykypäivän Suomen seurakunnissa puhutaan ja hyvin harvoin niin kuin, kukaan edes palvelee näissä tehtävissä. Et melkein ainoastaan saa kuulla tämän paimenen ja evankelistan viroja, että paimen on niin kuin pastori ja evankelista julistaa evankeliumia. Nämä on melkein ne ainoat, mitä Suomen seurakunnissa on tällä hetkellä käytössä. Mutta kuinka tärkeää, että olisi nämä kaikki virat, 5 eri palveluviraa käytössä. Ja Jumalalla on niitä lahjoja tarjolla meille. Ja nämä on niitä Jumalan lahjoja, kutsumuksia. Mutta meidän täytyy kasvaa siinä uskossa, meidän täytyy kasvaa siinä kuuliaisuudessa. Sillä eihän Jumala voi laittaa semmoisia niin kuin keskenkasvuisia kristittyjä, sanotaan vaikka apostolin tehtävä tai profeetan tehtävä, niin eihän Jumala voi laittaa siihen, jos keskenkasvuinen uskova saisi sen taakan alla ensinnäkin luhistuisi, tai sitten toinen, että ylipistyisi niin ja ihminen alkaisi hakea sitä omaa kunniaa. Mutta kuinka tärkeää, että olisi näissäkin viroissa ihmisiä. Ja mä uskon, että joka ikisessä seurakunnassa on ihmisiä, joille Jumala haluaisi antaa nämäkin palveluvirat. Sillä täällä sanotaan, että miksi on nämä eri palveluvirat? Tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutustyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki saavutamme ykseyden uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa, kypsän miehuuden, Kristuksen täyteyden, täysi-ikäisyyden mitan. Eli ne on niin kuin uskovien rakentumiseksi on annettu nämä palvelutehtävät. Ja mehän ollaan nähty, että kun Suomen seurakunnissa ei ole kaikki 5 palveluviraa ollut niin käytössä, niin ei ole sitten myös samalla tavalla uskovatkaan päässyt kasvamaan, mitä Jumala olisi tarkoittanut. Mutta me voidaan niin kuin näissä niin kuin henkilökohtaisella tasolla tehdä parannusta ja myös seurakunnan tasolla tehdä parannusta, että annetaan ihmisille mahdollisuus kasvaa näihin palveluviroihin. Ja kukaan ei astu, että mä nyt päätän tänään päätän olla yhtäkkiä apostoli. Ei se tapahdu niin, vaan pikkuhiljaa niihin kasvetaan ja tosiaan kun sä oot saanut sen talentin, minkä sä nyt oot saanut, oot siinä vähässä uskollinen, niin sitä kautta myös Jumala voi uskoa lisää sitä vastuuta jokaiselle meistä.
Mutta mennään eteenpäin. Kirje hebrealaisille luku 5 jakeesta 11 eteenpäin. Tästä meillä on paljon sanottavaa ja sitä on vaikea selittää, koska te olette käyneet hitaiksi kuulemaan. Te, joiden olisi jo aika olla opettajia, olette taas sen tarpeessa, että teille opetetaan Jumalan sanan ensimmäisiä alkeita. Te olette maidon tarpeessa, ette vahvan ruuan. No niin, täältä heti tämmönen nuhteen sana hebrealaiskirjeessä kirjoitetaan. Eli sen ajan uskovilla oli sama ongelmaa, mitä Suomessakin näemme. Että uskovat on käynyt hitaiksi kuulemaan. Ei olla kasvettu siinä uskossa. Ollaan jääty sinne opin alkeisiin. Aina halutaan vaan sitä maitoruokaa, imeä sitä tuttipulloa. Mutta tosiaan, jos sä olet uusi uskova, niin ei siinä mitään. Ime sitä tuttipulloa, ota sitä maitoruokaa. Että samalla lailla kuin vauva niin kun on syntynyt maailmaan, niin ei sille heti laiteta sitä pihviä suuhun, vaan maitoa. Niin jos sä oot uusi uskova, et ole ollut kauaa uskossa, niin on hyvin tärkeää niin kun nauttia sitä maitoruokaa. Niitä niin kun yksinkertaisia Raamatun asioita, että armosta oot pelastettu uskon kautta Jeesukseen. Mutta sitten me, jotka ollaan jo vuosikausia ollaan oltu jo uskossa, niin olisiko jo aika kasvaa, olisiko jo aika niin kuin alkaa tekee tällä elämällä jotain, käyttää se Jumalan kunniaksi, että voitaisiin myös siinä uskollisuudessa mennä eteenpäin. Ja myös haluan sanoa, että sua tarvitaan, hyvä kuulija, sua tarvitaan, että sä kasvaisit. Että Suomessa on kova tarve näille Jumalan palvelijoille, on kova tarve näille 5 palveluviralle, että joku täyttäisi ne paikat. Ja tällä hetkellä nähdään tosiaan, että Suomen maassa kaikenlaista eksymystä, tulee harhaoppeja ja syntiä seurakuntaan, koska uskovat ei ole täyttänyt sitä tehtävää, ei ole seisottu siinä paikalla, missä kuuluisi olla. Jumala ei halua, että kukaan eksyy sinne kadotukseen. Jumala ei halua, että Suomen kansa eksyy, mutta me Suomen uskovat, me ollaan oltu penseitä kokonaisuudessa. Se on se fakta, mutta me voidaan tehdä parannusta. Luetaan jakeesta 13 eteenpäin. Jokainen, jota vielä ruokitaan maidolla, on kokematon vanhurskauden sanassa, sillä hän on pikkulapsi. Vahva ruoka taas on täysi-ikäisille, niille, joiden aistit ovat tottumuksesta harjaantuneet erottamaan hyvän ja pahan. Eli tosiaan, että tämä niin kuin kehotuksen sana, tämä ei ollut niin kuin uusille uskoville, että se, että niin kuin täytyisi niihin palvelutehtäviin kasvaa, että jos olet uusi uskova, niin pysy niissä uskon alkeissa, mutta tosiaan, jos olet ollut jo kauemmin uskossa, niin että on hyvä niin kuin olla valveilla, niin kuin hereillä, että mikä se sun sydämen tila, mikä se sun uskon tila oikeasti on. Ja hedelmästähän se puu tunnetaan. Että vaikka sä kuinka sanoisit muille, että no onhan mä vahvassa uskossa, mutta ei ole minkäänlaista hedelmää, niin ikävä kyllä sä silloin joudut todeta, että sä petät itseäsi. Hedelmästä puu tunnetaan. Tuottaako sun elämä minkäänlaista hedelmää Jumalan kunniaksi? Panna tää asia mietintään. Mutta Jumala auttaa näissä, että ei tarvi myös vaipua epätoivoon, vaan Jumala auttaa, Jumala kannustaa, Jumala myös nostaa meitä. Ei me haluta tuhlata tätä maanpäällistä elämää. Tämä on lyhyt aika, mikä me eletään täällä maan päällä. Meillä on vielä paljon voitettavaa. Meillä on paljon ihmisiä, joita me voidaan tuoda Jumalan valtakuntaan. Niin siksi on hyvä myös niin kuin olla raitis tällä alueella, ymmärtää tämä asian vakavuus. Mutta Jeesus auttaa meitä kaikessa. Ja ilmestyskirja, luku 3 ja 19. Kaikkia niitä, joita rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkere siis ja tee parannus. Minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen sisälle hänen luokseen ja aterioin hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimella, niin kuin minäkin olen voittanut ja istuutunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Aamen. Eli tosiaan Jumala kurittaa niitä, joita hän rakastaa.
Ja Jeesus seisoo ovella, hän kolkuttaa, että kuka avaa oven, että vietämme hänen kanssa aikaa. Eli tämä pääasiassa ei ole evankelioiva teksti, vaikka sitä käytetään hyvin usein evankelioivana tekstinä, mutta tässä puhutaan seurakunnalle. Että hyvin monesti seurakunnissa Jeesus on siellä oven ulkopuolella, että tehdään niitä uskonnollisia asioita tai tehdään omalla tyylillä, mä seuraan Jeesusta. Älä seuraa omalla tyylillä Jeesusta, vaan seuraa sillä tavalla niin kuin Raamattu opettaa. Ja Jeesus kolkuttaa siellä ovella, että Jeesus haluaisi viettää sun kanssa aikaa. Eli se on se kaikista tärkein, kun me vietetään Jeesuksen kanssa aikaa, niin sitä kautta me saadaan sitä uutta voimaa, meidän usko vahvistuu, alkaa tulla sitä hengen hedelmää meidän elämässämme, että ala viettää Jeesuksen kanssa aikaa. Laita ne muut häiriötekijät pois, että voit enemmän keskittyä Jeesukseen, enemmän niihin hengellisiin asioihin. Sillä hengelliset asiat on ikuisia, mutta nämä fyysiset maanpäälliset asiat, ne on vaan väliaikaisia, ne on katoavia. Älä tuhlaa sun aikaasi. Ja sitten myös täällä lopussa varoituksen sanat, että joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimella. Eli tosiaan, jos me voimme voittaa, niin me voimme myös hävitä. Eli tässä myös sekin hyvä ymmärtää. Moni ihminen luopuu uskostaan. Se on ikävä totuus, että niihin joutuu välillä törmätä, että joku ihminen oli jossain vaiheessa seurasi Jeesusta, oli kirkkaasti uskossa, sitten tulee ne elämän koetukset ja vaikeudet, niin sitten se ihminen on niin kuin langennut, eksynyt synnin tielle tai sitten kokonaan eksynyt uskosta pois. Näitä tapahtuu. Meidän täytyy valvoa sitä tilaamme, meidän täytyy olla raittiita, että niin kuin vakava asia. Mutta mennään eteenpäin. Kirje hebrealaisille luku 6 ja jakeesta 9. Mutta teistä rakkaat me uskomme sitä, mikä on parempaa ja mikä kuuluu pelastukseen, vaikka puhummekin näin. Eli vaikka puhuin näitä vakavia sanoja, niin hyvät rakkaat siskot ja veljet, uskon parempaa. Teistä minä uskon parempaa. Että teidän elämässä tulee sitä hyvää hedelmää, että Jumala saa aikaiseksi hänen tahtonsa teidän elämässä. Että Jeesus vie sen alkaneensa työn päätökseen jokaisen meidän elämässämme. Jakeesta 10 eteenpäin. Eihän Jumala ole väärämielinen niin, että hän unohtaisi teidän työnne ja rakkautenne, jota olette osoittaneet hänen nimeään kohtaan, kun olette palvelleet pyhiä ja vieläkin palvelette. Eli Jumala ei unoha meidän työtä, Jumala ei unoha meidän rakkautta, jota me ollaan osoitettu hänen nimeään kohtaan. Ja kun ollaan palveltu muita uskovia, ollaan palveltu Jumalaa, niin Jumala ei unohda sitä. Jakeesta 11. Toivoimme hartaasti, että kukin teistä osoittaa samaa intoa ja säilyttää toivon täyden varmuuden loppuun asti, ette te veltostuisi, vaan seuraisitte niitä, jotka uskon ja kärsivällisyyden kautta perivät sen, mikä on luvattu. Eli on tärkeää säilyttää se usko, säilyttää se toivo, pysyä uskollisena, ettei veltostuttaisi. Ja tosiaan meillä on se vaara, että tämä maailma, synnin himot, houkutukset, ne maan murheet, ne voi tukahduttaa sen siemenen meidän elämässämme. Voi käydä, että se usko veltostuu, mutta me voimme ravistella itsemme tässä hereille. Voimme vastaanottaa Pyhän Hengen tulta ja voimaa, että voimme saada uutta intoa palvella Jumalaa, toteuttaa Jumalan tahtoa täällä maan päällä, olla uskollisia, voittoisia loppuun asti. Kiitos ja kunnia Jumalalle. Ja ilmestyskirja luku 2 ja jakeesta 2 eteenpäin. Minä tiedän sinun tekosi, vaivan näkösi ja kestävyytesi. Tiedän myös, ettet voi sietää pahoja ihmisiä ja että olet koetellut niitä, jotka sanovat olevansa apostoleja, vaikka eivät ole, ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Sinulla on kestävyyttä ja paljon olet kärsinyt minun nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Eli täällä seurakunnalle viesti ilmestyskirjassa. Eli Jeesus niin kuin sanoo, että hän on, Jumala tietää, Jumala on nähnyt sen vaivan, Jumala on nähnyt sen kestävyyden, mikä on ollut.
tosiaan on tärkeää, että meillä on sitä kestäväisyyttä ja kärsivällisyyttä, että tämä on kuitenkin niin kuin pitkä vaellus, tämä maanpäällinen elämä, Jumalan palvelinen. Se ei ole mikään hetken pyrähdys, että yhden viikon palvelin Jumala, yhden viikon olin uskollinen. Ei, vaan vuodesta toiseen, niin kauan kuin sä elät täällä maan päällä, niin voimme olla uskollisia, voimme olla kestäviä ja kärsivällisiä, ja sitä niin kuin me tarvitsemme. Meidän on tärkeää kasvaa silläkin alueella. Kiitos Jeesus. Ja sehän on sitä hengen hedelmää. Kaikki se semmoinen kärsivällisyys, pitkäjänteisyys, se on sitä pyhän hengen hedelmää, kun me vietetään aikaa Jeesuksen kanssa. Ja ilmestyskirja luku 3, jakeesta 7, sitten toiselle seurakunnalle myös viesti täällä. Luetaan se, eli Filadelfian seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo pyhä ja tosi, jolla on Daavidin avain. Hän, joka avaa eikä kukaan sulje, ja joka sulkee eikä kukaan avaa. Minä tiedän sinun tekosi. Olen avannut eteesi oven, jota kukaan ei voi sulkea. Voimasi on kyllä vähäinen, mutta sinä olet noudattanut minun sanaani, etkä ole kieltänyt nimeäni. Eli tässä Jeesus lähettää viestin, että hän avaa, kun hän avaa oven, niin sitä ei kukaan sulje, ja jos hän sulkee, niin kukaan ei avaa. Eli jos Jumala on antanut sulle jonkun tehtävän, Jumala on antanut sulle jonkun mahdollisuuden, niin kukaan muu ei voi sitä estää, pilata, sulkea sun elämässä. Ainoastaan Jeesus Kristus ja sitten myös sinä itse. Että se on se, että jos sä et ole kuulija, niin jos sä et ole uskollinen, niin sitä kautta sä voit menettää niitä asioita, mitä Jumala on antanut sun vastuulle, sun käyttöön, että sä käyttäisit niitä asioita. Mutta sitten myös, että jos Jumala ei avaa meille jotain, niin ei me voida potkia niitä ovia auki. Ei me voida astua semmoisiin tehtäviin, mitä meille ei ole annettu. Ja niin kuin tässä sanotaan, että Jeesus on avannut tämän seurakunnan eteen oven, jota kukaan ei voi sulkea. Että voimasi on kyllä vähäinen. Eli Jeesus ei niin kuin, siihen kaatunut, että heillä voima oli vähäinen. Et meilläkin saattaa inhimillisesti olla vähäiset voimat, meillä saattaa olla vähäiset inhimilliset kyvyt, mutta ei sillä ole mitään väliä, vaan Jumala itse varustaa. Me tehdään pyhän hengen voimassa näitä asioita, ja Jumala avaa meille niitä niin kuin palvelutehtäviä, niin me voidaan niissä mennä eteenpäin, kasvaa, ja Jumala auttaa. Et ei tarvii omalla voimalla, omasta lihasta ponnistaa niitä asioita, vaan se on Jumalan hengen vaikutusta meissä. Kiitos ja kunnia Jumalalle. Ja täältäkin voidaan hyppää jakeeseen 10. Koska olet noudattanut minun kestävyyteen kehottavaa sanaa, niin minäkin varjenen sinut koetuksen hetkestä, joka on tulossa koko maailmaan koettelemaan niitä, jotka asuvat maan päällä. Minä tulen pian, pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunuasi. Joka voittaa, minä teen pylvään Jumalani temppelin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Ja minä kirjoitan hänen Jumalani nimen ja Jumalani kaupungin nimen, uuden Jerusalemin, joka laskeutuu taivaasta, minun Jumalani luota ja oman uuden nimeni. Eli tässäkin sitten tulee tämä kehotus kestävyyteen. Jeesus kehottaa niin kuin kestävyyteen tätä seurakuntaa. Ja sitten on varoitus, että on tulossa se koetuksen aika. Eli me ei päästä aina helpolla. Että vaikka sä lähdet palvelemaan Jumalaa, lähdet toteuttaa Jumalan tahtoa, niin ei se tarkoita, että kaikki muuttuu yhtäkkiä helpoksi ja niin kuin punainen matto sulle rullataan. Ei, yleensä se on päinvastoin, että kun sä lähdet siihen Jumalan antavaan tehtävään, mikä sulle on annettu, niin vihollinen yrittää vastustaa. Mutta Jumala antaa meille voimaa selvitä niistä kaikista koetuksista läpi. Ja sitten myös täällä Jeesus sanoi, että pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunuasi. Eli meidän pitää kiinni, että jos sä oot saanut Jumalalta jonkun tehtävän, jonkun vastuualueen, missä toimia, niin on tärkeää pitää siitä kiinni, ja ettei kukaan pääse varastamaan meiltä sitä kruunua.
Ja se on meille se tehtävä, missä me palvellaan. Se on myös osa sitä kruunua, että me voidaan Jeesukselle antaa se, että miten me ollaan täällä maan päällä toteutettu, ollaan oltu siinä uskollisia, niin siellä niin kuin taivaan kodissa, kun kohdataan Jeesus, niin Jeesus voi meille sanoa, että tervetuloa sinä uskollinen palvelija, niin voidaan niin kuin se meidän kruunumme antaa Jeesukselle. Eli se on se tehtävä, vastuu ja ennen kaikkea se, että me ollaan uskottu Jeesukseen, Kristukseen. Eli me ei tehdä niin kuin omaksi kunniaksi tätä, vaan Jumalan kunniaksi. Ja Ilmestyskirjassahan sanotaan, että ne vanhimmat heittää sen kruunun, että yötä päivään ylistetään Jumalaa ja vanhimmat heittää kruununsa Jumalan eteen. Mutta on hyvä huomioida, että heillä oli kuitenkin nämä kruunut annettu. Eli että Jumala antaa niitä vastuualueita ja kun me ollaan niissä uskollisia, niin se on se meidän kruunumme. Niin, eli Jumala palkitsee kyllä, mutta sitten myös se, että niin kuin me ei koroteta niillä itseämme, että onpas mä ollut nyt hyvä uskova. Ei, kaikki kiitos ja kunnia menee Jumalalle. Mutta kuinka valtavaa on se, että voit toteuttaa sitä Jumalan antamaa tehtävää juuri sun omassa elämässä. Ja se antaa sulle todella paljon. Että jos tämä uskonvaellus tuntuu niin ankeelta ja tylsältä, niin mieti, että ootko sä toteuttanut sitä tehtävää, minkä sä oot saanut. Että jos sä oot siinä tehtävässä, niin Pyhä Henki kyllä antaa sulle siihen sitä voimaa ja myös iloa, sulle sitä tahtoa. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että Jumala vaikuttaa meissä sen tahtomisen ja tekemisen. Ja kun sä tosiaan toteutat sitä Jumalan tahtoa, niin se on valtava ilo, se on valtava riamu. Että vaikka tässä on ne haasteet ja vastustukset ja kaikenlaisia hyökkäyksiä viholliselta voi tulla, mutta kaiken keskellä se on niin mahtavaa ja itekin saan palvella juuri sillä paikalla, minkä Jumala on minulle tarkoittanut, että jo ennen syntymää Jumala on mulle tämän tehtävän tarkoittanut ja kun saan olla tässä, niin mulla on koko ajan semmoinen sydämessä täyttymys, että mä teen just sitä, mihin mut on tarkoitettu, mä teen just sitä, mihin minut on luotu, niin semmoinen syvä niin kuin täyttymyksen tunne on koko ajan sydämessä, vaikka välillä onkin todella vaikeaa, välillä on tosi kovia koetuksia, mutta ei se mitään, kun saa palvella Jumalaa, saa elää just sitä elämää, mikä on mulle tarkoitettu. Kuinka mahtavaa. Kiitos Jeesus. Mutta voidaan jatkaa eteenpäin. Ilmestyskirja, luku 2, 25. Kiitos Jeesus. Pitäkää kiinni siitä, mitä teillä on, kunnes minä tulen. Joka voittaa ja loppuun asti ottaa vaarin minun teoistani, sille minä annan vallan hallita pakanoita. Eli pitää kiinni tosiaan siitä, mitä meille on annettu, mitä meillä on, ja joka voittaa ja loppuun asti ottaa vaarin Jeesuksen teoista. Eli loppuun asti täytyy ottaa vaari, mitä Jeesus on tehnyt. Täytyy loppuun asti ottaa vaari Jumalan sanasta. Loppuun asti kasvaa siinä uskossa ja loppuun asti olla uskollinen. Ja tosiaan siinä on valtava voitto, valtava niin kuin, palkinto meille on luvassa, kun me ollaan uskollisia. Ilmestyskirja luku 2 ja 11. Jolla on korva se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Sitä, joka voittaa, ei toinen kuolema vahingoita. Eli kun pysyt uskon tiellä, ennen kaikkea pysyt uskon tiellä loppuun asti, toinen kuolema ei sua vahingoita. Sä et joudu kadotukseen. Armosta uskon kautta Jeesukseen on se pelastus. Ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka on Kristuksessa, Jeesuksessa. Eli se on hyvä muistutus tässä, mutta Ilmestyskirja luku 2, ja 17. Jolla on korva se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Sille, joka voittaa, minä annan salattua mannaa ja valkoisen kiven ja siihen kirjoitetun uuden nimen, jota ei kukaan muu tiedä kuin sen saaja. Tämmöisiä ihmeellisiä lupauksia. Jumalan henki voi näitä enemmän avata. Ja Ilmestyskirja luku 3 ja 5 siitä luetaan vielä. Se, joka voittaa, puetaan siis valkoisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimeään elämän kirjasta, ja minä tunnustan hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä.
Eli tosiaan taivaan koti odottaa meitä. Me voidaan sinne taivaan kotiin niitä niin kuin voittaa ensinnäkin muita ihmisiä. Me voidaan täyttää se tehtävä. Me voimme niitä palkintoja myös saavuttaa. Kuinka valtavaa. Ja meidät puetaan valkoisiin vaatteisiin. Jeesuksen veren kautta meillä on se syntien sovitus. Me ollaan jo nyt täysin pyhitettyjä Jeesuksen veren kautta, mutta sitten lopullisesti siellä taivaassa me saadaan nähdä kun meillä on ne valkoiset vaatteet, kuinka mahtava niin kuin näkymä tässä Raamatun kohdassa. Me ollaan ikuisesti siellä Jumalan kanssa täysin puhtaissa valkoisissa vaatteissa. Että ainakin itselleen niin kuin sydäntä oikein koskettaa niin kuin tämä asia. Ja meidän nimeä ei pyyhitä pois elämän kirjasta. Jeesus tunnustaa meidän nimemme taivaan Isän edessä ja enkelien edessä. Kuinka mahtavaa. Kiitos Jeesus.